Haastattelussa puolustuksen linjasta Veera Miettunen. Olet saanut pelisuoritustesi myötä joukkueen kesken lempinimen Ihmisrekka ja harrastat jenkkifutiksen ohella myös kädenvääntöä. Miten kaltaisesi habanainen rentoutuu? No en mä oikein osaa rentoutua, mutta ehkä salilla rentoutuu, kun käy yksinään tai sitten joskus pitää jonkun en tee mitään päivän. Mikä itsellesi on pelipäivän paras hetki? No kyllä se on se koko sen päivän kaari siitä alkujännityksestä ja sitten kun se peli lähtee käyntiin ja kyllä se on se koko päivä. Johdit ihan vielä hetki sitten Phoenixin taklaustilastoja, mutta nyt lineback-osasto on kiilannut ohi seuraavilta sijoilta. Onko tämän tittelin takaisin ryöväminen yhtään mielessä vai mitkä ovat tavoitteesi finaalissa? No kyllä kaikki tässä joukkueessa on aika kilpailuhenkisiä. Että se on ihan hyvästä vaan, mutta se on ihan sama kuka ne taklaukset tekee, kunhan joku tekee. Näinhän se menee. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä finaaliin. Kiitos.